Kyllä, siinä se on. Näette aivan oikein. Minä olen tässä asentamassa Yamahan konetta Opel Corsaan, etuvetoisen autoon, josta tehdään takavetoinen. Petri, Autotallista terve. Mönkijän varaukset, tarvikkeet ja lisävarusteet mönkijävarikko.fi. Linkki videon kuvauksessa verkkokauppaan. Tuo moottori oli tarkoitus survoa tuonne ja laittaa sinne tämä ratas ja ketjuvälityksellä tuo moottori tuonne taakse. Siellä on tällä hetkellä Mersun perämurikka, katkaistut vetoakselit yhdistettynä Opel Omegan takaripustuksiin, eli siellä on Omegan alustaa täällä päässä ja tässä on Corsan keulan osia, eli siis tää on Corsa. Tää on Opel Corsasta. Hyvin kevyt, tästä on tarkoitus tulla. Ja meillä on täällä nyt muutos tapahtunut, eli me emme laitakaan tuota moottoria tuonne, vaan me laitamme sen tänne eteen. Tästä tulee liukas, kyllä. Ja tässä on nyt semmonen operaatio menossa tosiaan, siellä on muuten tuo Corsan ohjaussysteemi. Ja sitten ratti kyllä toimii, mutta siellähän on puutteita vielä, sitten mitään jarrusysteemiä ei ole, mutta makeet iskarin tolopathan siellä on jo. Takana on ihan sama homma, sieltäkin puuttuu jarrut. Ja sitten nämä on nämä raidetangon päät, niin muistaakseni niin, että raidetangon päät on irti ja ne pitää vielä ostaa uudet Opel Omegaan kuuluvat raidetangon päät. Joo, näin se meni. Mutta moottorin telineen sovitus, tuo ei ole vielä hitsattuna täysin kiinni tänne, mutta tämä tulo siis alapuoleltakin kiinni. Tämä on nyt vasta aluksi hitsattu tästä päältä päin ja sinne tulee tuommoinen läpipultti. Sitten kiinnityspiste tulee tähän ja kiinnityspisteet tulee tältä sivuilta. Ja nyt moottori on tällaisessa telineessä tässä näin, eli se pääsee vielä heilumaan. Mä oon sovitellut sinne tuota pakosarjaa. Eli pakosarja tulee menemään tuolta moottorin alla aikamoisilla sovituksilla, mutta pakosarja itsessänsä ei tarvitse mitenkään leikata tuhota. Mutta joka tapauksessa tarkoitus olisi sellainen, että se nyt sitten kun mä otan sen pakosarjan pois tuolta, niin se lasketaan oikealle korkeudelle niin, että Yamaha-teksti niin sanotusti menee vaakatasossa. Tämä on suhteellisen suorassa ja tässä on nyt ajatuksena semmoinen, että mä rakennan kardaanilla vedon. Eli välitykset on sitten vain ainoastaan perän varassa. Eli tuosta tuloo, eli jos katsotaan suoraa linjaa, niin sehän pökkää tähän näin. Mutta se ei tulekaan suoralla linjalla, vaan se lähtisi tästä näin vinoon. Eli se lähtisi tästä näin nyt sitten vinoon. Kuinka mä nyt sen näyttäisin? Tuo on hankala sanoa. Se ei ole mikään hirveän paha kulma kumminkaan. Mutta mua mietityttää nyt se asia, että kun mulla on Mersun, tässä on nyt Mersun kardaani, että kuinka mä tekisin tämän homman, että laitettaisiin Mersun kardaani tuolta kiinni, niin sehän nyt loppuu tässä näin. Ja jos mä nyt mietin sitä asiaa, että jos tämän tekisi kaksiosaisena, eli tuohon laittaisi nyt niin tämä laittaisi nyt runkoon kiinni tästä, ja tästä tekisi nyt sitten pätkän tuonne eteen. Me tarvittaisiin silloin tähän se boori, mikä on niin kuin vaihdelaatikossa. Me tarvittaisiin se vaihdelaatikossa oleva oikeanlainen boori tähän. Ja siitä sitten toinen kardaani tuonne eteen. Sen voisi toteuttaa nyt vähän niin kuin kahdella eri tavalla. Eli että tuo tosiaan olisi perästä lähtisi ja nivel olisi tuossa. Tuossa olisi kannatin. Tästä lähtisi kardaani. Tuossa olisi myös kannatin. Tuossa olisi nivel. Mä en tiedä, tarvittisiko tämä kannatinta enää tässä. Mutta joka tapauksessa moottorihan ei heilu. Mutta silloin se rasitus vähän ehkä kevenisi tuolla kannatimella. En mä tiedä, onko se tarvitsisiko sitä kannatinta ollenkaan siinä. En tiedä. Mutta joka tapauksessa moottorilinja, sitten kardaani, sitten toinen kardaani. Tai sitten toinen vaihtoehto olisi tällainen, että se olisi vain ja ainoastaan yhden kerran vinottain ja silloin olisi yksi
todella pitkä kardaani, mutta mä en oikein usko tämän onnistumiseen. Mä en usko tämän onnistumiseen, jos tämä vipottaa, jos tähän tulee vähänkin heittoa, niin mä epäilen, että tää on aika kovalla rasituksella tänne päähän ja molempiin päihin. Että mä olisin enemmän tämän systeemin kannalla kuin tämän systeemin kannalla. Niin, semmoista mietittävää. Mutta näin, tässä nyt tosiaan valitettavasti kävi sitten, että liveissä tätä ei nyt ainakaan sitten näillä näkymin olla tekemässä, vaan tätä tehdään nyt sitten näin niin kuin videomuodossa, koska transitti meillä on niin sanotusti ratatestiä vaille valmis, ja tämä projekti, mikä meillä tässä nyt on, niin tämä on nyt meidän niin sanotusti ainut tämänhetkinen projekti. Ja tuota Transformers-appia me ei nyt ainakaan toistaiseksi vielä ruveta laittamaan uudelleen turputukseen, vaikka mä niin uhkasinkin, koska niin sanotusti se oli oikeastaan vähän sellainen virheanalysointi, koska meidän täytyy hoitaa tämä homma loppuun, kun tää on näin luvattu, että tää tehdään valmiiksi. Niin tuota, nyt tätä sitten tehdään. Elikkä kaikki ideat on tervetulleita, minä käytän niitä tai sitten en käytä. Mutta joka tapauksessa, siinä se alkaa menemään. Mä otan nyt tuolta pakosarjan pois, se nyt näkyy tuolla roikkumassa, se on kumminkin irti. Eli sitten kun sitä kallistaa, se on ihan väärällä kohtaa nyt, äläkä antako silmän harhautua. Se ei pääse osumaan tuonne rungoon. Se otetaan pois sieltä. Se on nyt vähän roikkuusella. Otetaan pois sieltä ja mä otan ja lasken tämän suoraan niin, että nyt kun me katsotaan täältä, niin ei muuten hetkinen, mähän on näköjään laskenut se jo oikealle suoraan linjalle. Sehän on jo suorassa. Joo, eli ei se mahdu tosi, eikö siis mahtuu tosi hyvin olemaan siellä nyt sitten. Eihän tässä ole kuulkaa mitään hätää, se on siellä. Jes. Mutta me otetaan ja mä rupean rakentamaan tänne kiinnikkeitä. Mulla olisi tarkoituksena nyt rakentaa tänne semmoset kiinnikkeet, että saataisiin tää sitten niin sanotusti vielä moottori liikutettua. Elikkä mä voin irrottaa ne kiinnikkeet ja voidaan liikuttaa tätä moottoria. Katsotaan, teenkö mä nyt ensimmäisellä kerralla semmoset, että mä jätän ne kiinteesti. Jos mä totean, että se oli huono idea, niin mä teen niistä semmoset irrotettavat kiinnikkeet joka tapauksessa. Mä kattelen näihin rautaa, tehdään näille kiinnikkeet. Yes. No joo, mä totesin niin, että mulla olisi kaksi kardaania. Ja jos tuon saisi liitettyä tähän jotenkin, ja sitten tämän pään saisi liitettyä niin sanotusti tuohon tänne näin. Mutta mun täytyy nyt ensin saada tää kone kiinni tänne. Sitten kun mä oon tämän koneen kiinni, niin mä suunnittelin sitä, että mä kaaran koko vehkeen kyljellensä ja mä pääsen työstämään tuonne alle niin, että se tulisi varmaan ok. Tuo 2 × 110 cm on noin suurin piirtein nuo kaksi, niin kuin siis yksi kappale on 110 senttiä. Eli silloin tommosia kaksi kappaletta perätyste, niin se ylettyy suurin piirtein tuo. Mutta sitä en tiedä, minkälainen räpelys tästä tulee ja mistä päästä leviää. Mutta se, että se pitää kääntää näin päin, niin samalla mä näen sitten, pystyn tarkistamaan varmasti, että perän linjaus on niin, että tuo on täysin mahdollista liinittää tuo niin kuin suoraan tuosta. Kumirättihän sinnehän tulee joka tapauksessa tuonne taakse. Ja tuota täytyy käyttää. Tämä olisi hyvä, kun pystyisi käyttämään niin, että ei tarvitsisi katkaista kardaania, niin tavallaan se riittäisi, jos saisi rakenneltua niin kuin noihin. Mutta nyt mä keskityn tuohon. Tällaisesta uusiokäyttöraudasta kuulkaa värkkäsin. Värkkäsin nyt tällaisen raudan. Siinä on nyt tuo kiinni oikealla kohdalla, sen mä tätä sovitin. Mä hitsasin sen siihen paikallensa, se on aika paksu. Äläkää antako sen jälleen kerran hämätä. Se näyttää todella hyvälaatuiselta saumalta, mutta se on oikeasti aika täyttä paskaa.
laitetaan se paikallensa. Mä tuon tuon hetkeksi irti ja näin. Mä laitan nuo tuonne. Moottoria pitää vähän kanittaa. Tuo tulo vähän, se ei tule ihan tasaisesti tuo tasakohta. Mutta tuonne se tulo. Mä vähän jäähdytän tätä ensin ja lyödään se tuonne paikallensa. No niin, nyt se kuulkaa rakkaat katsojat ja ystävät, niin pysyy täysin ilman tunkkaa. Siinä ei ole mitään alla. Elikkä tästä kun oikein voimakkaasti nostaa, niin se vähän sen joustaa vielä tämä tekniikka. Mutta se on nyt tosiaan, rauta on osittain hitsattu tuolta. Kiinnikin on hitsattu siihen. Mulla oli muuten tollainen ongelma, että kun mulla ei ollut sopivan pituisia holokkia tähän, niin mä laitoin nämä näin. Ja nämä on nämä moottoripyörän alkuperäiset pultit. Mulla ei mitään muita sellaisia oikeanlaisella jengalla olevia lyhyempiä ollut, niin mä laitoin nuo. Ne on nyt toistaiseksi näin ja mä hommaan sitten myöhemmin. Mersun rättinivelestä esimerkiksi kävis holokit näin. Ja toista päätäkin on vähän sen hitsattuja reunoilta, se hitsataan myöhemmin paremmin. Mä ehkä sen jälkeen, kun meillä on tiedossa kardaanin sijainti ja asennustyyli, niin mä hitsaan tästä tuonne raudan. Tai sitten laitan siihen semmoisen irrotettavan raudan väliin. Luultavasti ehkä hitsaan. Mutta joka tapauksessa se alkaa pysymään siinä jo niin sanotusti ilman pitämistä. Ja eli tälle puolelle tuloa rauta, tuo on tuolla. Ja tuohon tuloa sitten rauta. Ja tähän tuloa myöskin tukirauta sitten. Se on semmoinen rauta, mikä on pakko saada pois. Sen takia, koska me joudutaan, pitää saada tämä moottori liikkeelle tästä kippaamaan. Ja tähän pitää pystyä irrottamaan tämä kone. Muutenhan se ei mahdu tulemaan täältä. Ja tämän puolen raudasta mä kovasti vielä tällä hetkellä suunnittelen sitä, että jos mä vaan suinkin, niin saisin tehtyä siitä raudasta semmoisen irrotettavan raudan. Katsotaan, mitenkä se tulee loppuviimein sitten menemään. Mutta tää on erittäin hyvällä mallilla. Tästä mennään eteenpäin. Joka tapauksessa autoaiheista toimintaa tulossa sitten taas sunnuntaina kello 18.00. Eli kannattaa pysyä kanavalla. Pistäkää kanavaa tilaukseen. Kilikello soimaan, niin tiedätte, kun materiaaleja tulee. Jes.